Nyt piirretään kaikki se, mikä on pielessä. Julmamaailma. Ei me ollakaan hauska. Itsekyyden jatkumo lapsuudesta nuoreen aikuisuuteen, niin jatketaan sit suunnilleen siitä. Pelkoa ja inhoa Suomessa. Joo. Ne on vakavia asioita, mut kun noi tyypit on niin hulvattoman näköisiä, niin tuli vähän semmoinen olo, että onko sopivaa edes. On. Nyt hihitellä. Kyllä. Ehkä se ongelma on siinä, että on vaikea vääntää vitsiä jostain, mikä on vitsi. Niin kun tuntuu kehnolta vitsiltä niin kun jo valmiiksi. Sit se menee jotenkin tollai. Sitten täällä on vielä joku. Brittein saaret ehkä pitäisi. Ai niin hei, onks ne jossain täällä? Siinä on varmaan hyvä. Sitten tästä puuttuu noin niinku navat, mutta... Koska ne on sulanut. Hei, mutta... laita sulle semmoista vettä. Muuton. Mä voin tehdä ne navat. Ikirautaan pakkautuneet, metaani, ilmaston lämpeneminen nopeutunut 100-kertaiseksi. Voi ei. Se näyttää Nalle Wahlroos siltä. Rotta Wahlroos. Pitäisikö olla joku, joka yrittää niin kuin sanoa, että... Hey please. Että hey please. Sillä on hieno toi facepalm, kun se ehkä silleen tavallaan voi pikkasen niinku tuskissaan kurkkailla toisella silmällä. Niin onko se silleen, että en voi katsoa, mutta en voi niin olla katsomatta. Eli meissä on tulevaisuus ja näyttää, mikä se tulevaisuus on. Kyllä. Looginen loppuratkaisu. Kaikki meni.